Eli me päätettiin tehdä tää 10 faktaa video. Ja me ollaan kirjastolla tällä hetkellä ainakin. Niin, taas takana on kirjasto. Ja me ei keksitty kuin 10 faktaa. Niin. No, aloitetaan. Eli ykkönen. Mun nimi on Oona. Ja mä oon Aada. Sitten toisena. Me molemmat ollaan 12-vuotiaita. Joo. Kolmantena me ollaan yhteiskoulussa. Me molemmat. Niin. Neljäntenä. Mun lempiruoka on tortilla. Ja mun lempiruoka on makaronilaatikko, koulumakaronilaatikko ja sitten no on tortillatkin ihan jees. Viidentenä mun lempieläin on koira ja kissa. Ja mun on pelkkä koira. Joo. No, kuudentena. Me asutaan Etelä-Suomessa, Orimattilassa. Lahden lähellä. Niin. Seitsemäntenä Niin, seitsemäntenä mulla on yksi kissa. Ja mulla ei ole kyllä mitään näitä. Ja. Kahdeksantena meillä molemmilla on jopot. Joo, mulla on musta ja tuolla on turkoosi. Niin. Ja Ei kun yhdeksäntenä. yhdeksäntenä mun lempiaine on liikunta. Ja munkin. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, mun lempiväri on turkoosi. Ja mun lempiväri on toi liila ja turkoosi ja musta. Mut siinä oli ne kaikki 10. Niin, Nähdään seuraavassa. seuraavassa videossa. Bye Bye bye!